Moro moro, mä oon Allu Gaming. Mitä kuuluu? Kirjoittakaa tänne kommentteja, muistakaa likea ja supa, eikä sitten mennä peliin! Okei, joo, tosiaan kuten tuosta Allun introsta me nähtiin, niin tosiaan Allu meillä mukana taas. Joo. Tää on tosiaan uusi ilmaispeli, julkaistu viikko tai pari kuukautta sitten. Ja joo, mä en tiedä, Xboxilta ainakin julkaistiin pari viikkoa sitten, että kyllä se koneellakin kai, mutta Pleikas mä nyt ihan tiedä, koska tää on kuitenkin Xbox ja toi, oliks tässä piikkäimässä? Mikä tossa oli, mikä näkyis? Okei, tässä on vissi, että ydinsota on loppunut, tai siis Norja 91 vuosi. Ydinsota on loppunut Keski-Eurooppaan niin kuin kaaoksen vallassa. Norja niin kuin on viimeinen. Ei ku Keski-Eurooppa on niin kuin menetetty tapausta, kun menetetty. Norja on niin kuin viimeinen paikka. Moni ihminen karkas sinne, siviilit, sotilaat, minä. Ja nyt me kaikki vaan yrittää selviytyä. Join the team. Welcome, welcome. Mulla on aika pistooli ja tämmönen pieni mökki. Kauniilta näyttää. Hei, täällä oli jotain. Vaatteita! Oi oi! Cosmetics. Oi, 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 emotet. Oi, oi. Weapon skins. Mulla ei oo kyllä mitään ne. Shooting range. Missä Sallu on? Ei täytyy olla samassa. Niin, mut et sen varmaan maskempi sua. Koska kyllä mä ainakin tiimissä sulla. Mä kattelen tätä tehtävää taulua. Sillä onko semmonen? Weak play. En tiedä mitä se tehtävä taulu on. Se on siellä, kun sä menet sinne taloon, niin siitä suoraan ovesta eteenpäin.
Mitä nää on? Mitä? Mä en oikein, mä en tiedä tästä pelistä yhtään mitään, en kirjaimisesti yhtään mitään minkälainen tää on, mut tosta että olis ehkä tähän patrolle muotoinen, koska täällä oli jotain stormi. Air quality. Press value F to airdrop in the protector you load out from the yellow content. Okei, eli meillä on kun lobby. Päti. Okei. Aha, joku osti oikein morlut. Et mä en oo ostamas noin liikaa, mä en tiedä kuinka useasti se saat noit. Rauhoittukaa. Mä en pysty ainakaan ostamaan mitenkään noit. En Allu... mä haluais. Ei ku kaikki me ollaan. Miks täällä on aasialainen gängi? Kato nyt, 4 vierkästä aasialaisia miehiä. Okay. Vakuutus maksoi niitä. Mitäs me ollaan? Hot tuolla. Set yourself a simple goal. Focus on it and leave safely. Wandering aimlessly may get you killed. Okei, tää näyttää ainakin kiinnostavalla Battle Royalelle. Tää ei näytä niin RNG Battle Royale semmosen, missä vaan lähetään niinku jonnekin Dusty Depottiin menemään ja... Niin, tää näyttää jotain DC täältä. Niin. Tai sit Battle vielä no. Ei oo kyllä aikalaan silleenkään, koska siinäkin ei, ei, ehkä DC tää on. Mä en oo näin helvetin pistoolit. Kuinka paljon sulla ammuksia? 9 ja 0. Mä saan 30. Premium paiku. Missä niitä resursseja pitäisi olla? Mä vai se on kuin pienen paketin. Aha, military. Täällä olisi ruokaa. Mitä tuossa laatikossa on? Sitten täälläkin on jotain ruokaa. Täälläkin on ruokaa tää sisään. Oho! Näin. Tää tuli ase. Näin. Panokset myös, mikä tää on osa. Niin täällä on osia myös. Näin. Joo joo, siis täällä on myös osien osia, että nyt mulla on sutka, niin osa. Miten mä otan inviesiä? Se näkyy 2/4. Kaks neljä. Mitä he? Häh? Mitä he on teitä? Demoni. Oikeel. Ei. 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 6.5 hours late. Ei. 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 Oh, ei oo tykännyt tästä meidän leikissä. What? What the fuck? Jesus. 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 Niin mä pölysin ammuksetkin. Ammukset ei ollu ees siihen SMG-henkään. Thompsoni. Oh, mä sain pistämisen ammuksen. Nice. Mä sain vituu Thompsoni, jos ei ammuksen. Täällä oli ihan ihmisiä. Olafin farmilla. Mitä? Se tulee heti kieltää jostain. Ei, mulla on ammukset. Mutta panokset loppu. Mä oon sut ihmisen, lopettakaa. Mulla on panokset loppu, mä olin vaan juoksen täällä näin. Miks täällä on näin paljon ihmisiä? Mä juoksen mettää. Mä en juoksen mettää. Ei enää. En makaamaan jonnekin puskaa. Mä menen mukaan tänne kuusen alle.
para para. Tää on vaan niinku nää headbot, mitä sä oot tehnyt. Nope. Para. Hei hei. What? Mä aloin spektata tätä randomia. Ei ku oota! Mä taidan tajuta tää. Sä kerät osia asioihin. Kerät ammuksia, kerät ruokaa. Ja sit sun pitäis lähteä pois, kun sä tunnet, että sulla on tarpeeksi. Ja sit sä päivität sillä sun paikkaas. Ja tää on Battle Royale samaan aikaan. Et periaatteessa jos se on ihan jotain vitu arvokasta, sä päätät vieläkin fightia siellä niin ja etsit tavaraa, niin ja sä kuolet, niin se on sitten rip rip. Okei, okei. Nyt meillä on ainakin idea selvillä. Voi jumo. Okei. Musta on ihan pirun kuvaat nyt. Mihin me käytetään sit taas sitä ruokaa? Mulla on edelleenkin tää salaisuus mietittävänä, miten mä pystyn vaihtamaan noi aseet. Noni, se sitten, mä